hyvää iltaa ja vaan tämän kuulta aloittaa suurin piirtein ja torstaina kotiin. Niin. Eilen taisi tulla ennätys, 3 talopäivää tehtiin ja bussin pysäkkiä taisi vaan ennätys. Mutta oli olosuhteet vähän paremmat kuin tässä esimerkiksi. Että kivikko ja kalleista, nämä kuivat maat, niin ei tuota jälkitystä voi tehdä, kun se maa pölisee, niin ei se millään tuo nurmikko ei muokkaa mun niin ennalleen. Kun olisi märkä maa, niin se on vielä erilainen tuo tervempiä sen jälkeen. Kaikesta huolimatta, niin Merijärvi-hankehan on aikataulussa. Te saatte lokakuussa hommat hoidettu, eikö niin? Toivottavasti, mutta minä vuonna. Tänä vuonna. Toivottavasti. Kuulemma. Toivottavasti. No niin, miltä nyt tuntuu? Kohta pääsee maksaa laskua. Kyllä tätä odotetaan. Kyllä on tosi mukava, kun tämä nyt on jo näin lähellä. Niin. Puolta tuntia enää odottaa ja noita. Niin. Eteenpäin koko ajan. Kohta on kaapelikin tuolla montussa ja sitten vielä asentajaa odotellaan. Ja niin, ja sitten tuonne talolle vielä, kun saa. Niin. Tähän sitten seuraavaksi parannin. Niin. Miten sen jälkeen on sujunut, kun kävi viimeksi silloin talvella, niin onko ollut vaikea? On. Kyllä. Ei se oikein toimi. Niin. Laitatko Tievossa sähköt, talaajat, muut ja puhelinnumeroja osoite, niin paljon riittää meille, että me kuitenkin käydään talopesä kantamassa. Ja me mielellään tullaan kovaa tietä pitkin lähimpään nurkkaan. Silloin tulee kaikista vähiten vaurioita, eikä tarvitse koneen pyöriä nurmikolla. Ja koska tuohan voi vaikka seinän viereen lapiolla kaivaa naveron, niin se voi sinne upottaa sen kaapelin. Että ei tarvi niin syvää pihallakaan mennä, että sehän kestää sillä seinän vierellä ihan kohtuvalla, kun isäntä ei vaan nurmikko ole eikä tässä juota sitä. Me parhaan mukaan luetaan ne laput, että jos haluaa olla paikalla, me soitetaan ennen. Jos meidän aikataulussa on passa, että me päästään tulemaan silloin, kun sovittu, mutta olen huomannut, että ei onnistu. Aikataulu heittää niin mahdottomasti, että aivan sulla on mahdottomuus ennustaa huomista, sanotaanko näin. Yrittäkää ymmärtää meitä, kyllä me tehdään parhaamme yrittää tehdä ja sillä keinoin, että ennen kaikkea isäntä ja isännälle ja varsinkin emänälle ja meille ja syvää mieli tästä sen työn jälkeen, mitä on pihalla käyty. Joo, hyvä. Täällä mennään. Kyllä te olette hyvin hommanen hoitaneet. No toivottavasti ja kyllä me parhaat yrittäjät tehdään. Ei ne tahallaan mitään säreitä, että jos vahinkoja tulee, mehän korjataan vielä. Sille ei ole mitään kansanmaa. Ennakkoon kyllä koetaan kaikki varoa, mitä haittoja on. Että